No niin, ja tervetuloa levyarvostelun pariin. Nyt on tällainen bändi kuin Warlords, Free Spirit, Soar. Ja kyseinen bändihän on aika vanha, että nämä ovat ruvenneet tekemään näitä levyjä niin kauan sitten. Ja hyvin erilaiset kitaristit aikoinaan. Bill Chamis ja rumpali Mark Zonder, jotka myöhemmin tunnetaan myös Wates Warningin jäseninä, niin yhdistivät voimansa luotakseen uuden heavy metal-projektin Warlords, joka oli pieni bändi, jolla oli valtava potentiaali, ja heidän varhaiset demonsa kiinnittivät nopeasti myös aikoinaan Metal Blade Recordsin huomioon. Heidän vuonna 1983 Deliver Us EP teki vaikutuksen heille ja tarjotin kuninkaallista puoli progressiivista amerikkalaista power metallia koukulla loistolla ja semmoisella. Lupaavasta alusta huolimatta niin kokoonpano ongelmat tuli ja outo päätös käyttää tyhjässä teatterissa tallennettua ja kuvattua live-esitystä täyspitkän debyyttinsä aika haittasivat heidän tulevia levyjä. Vaikka Under the Canons of Descreon Half Bagun oli vankka 80-luvulla metallikappale, jolla oli suuriakin hetkiä, se saa rajallisesti kuuntelua ja jätti yleisön hämmentyneen miettimään, mitä sitä tehdä. Mutta muut kokoonpano-ongelmat heikensivät nopeasti yhtyen päättäväisyyttä ja Warlords päättyi aivan liian pian. Bandikultimystyyn kesti kuitenkin, niin, ja Hammerfallin cover EP-kappaleista Tilt of the Damned on heidän, eli levyltä Glory of the Brave debyntissä esitteli Warlordsin uudelle sukupolvelle. Ja pitää tämän jälkeen niin kuin Chamis ja Zonder yhdistivät elvyttääkseen Warlordsin nykyaikaa varten. Sitten laatu vaihtelee suuresti. No, Chamis kuoli valitettavasti 2021 ja nyt Mark Zonder on katsonut sopivasti jatkaa ilman häntä. Ja viidennellä albumilla Free Spirit Roared, voiko Warlords voidenkin sanoa, että vaikka heillä on outo historia, niin sanon, että tämän Spirit Soarsin se todella vangitsee siellä levy yhteen varhaisen tuotannon soundin ja tunteen mukaillen. Ja myös tämän albumin kuvitus on melkein liian helppoa kuvitella, että tämä oli julkaisu olisi tarkoitus seurata Deliver Us EP:tä. Uusi laulaja Gil Slaveri Grakonslavista ja X-White Witchartista kuulostaa melkein samanlaiselta kuin alkuperäinen vokalisti Jack Rucker. Tuotanto on niin vanhan koulun kuulosta, että epätodennäköisesti, että tämä olisi voitu tehdä vaikka 85. Avauskappale Payload Ball Horse on valtava semmoinen annos vanhan koulun kunnan, eli old school amerikkalaisista voimaa valtavilla New Wave of British Heavy Metal -vaikutteella, ja se kuulostaa sitten todella hyvältä debutilla. Ja ajatellaan, että Flutes Hansel tapaa tarjolla aina Jethro Tullin ja Atlante Connectsin, ja siinä on käsitys semmoinen erittäin loistavasta kappaleesta. Mutta tällä levyllä mun eeppisen tunnelman biisi, esimerkiksi tuossa Lover tappaa sen rennossa, mutta eloisessa esityksessä. Ja kosketosoittimien läsnä on lupaa semmoisen rikkaan tunnelman kitaralinjojen loistavan soittamisen. Conquers on toinen valtava biisi, vähän vanha klassinen, semmoinen metallilaukkaava, kun tyylikkät riffit nousevat esiin ja 80-luvulla keskittyvät koskettimet räjähtävät vanhentuneesta tekstuureista. Lavera tekee hienoa työtä tällä, muistaen myös Joitis Pakratista, eli Exhumant Fortressin tyyppiä. Kitarateos on sulavaa, tyylikästä ja teknistä. Worms of the Air on toinen valtavan hyvä biisi, jotka ostavat niin kunniansa irtotavarana Glorialle. Se on tummemman, pahaenteisemmän soundin kanssa kuitenkin Laverin soraisempaan toistoon. Ja musiikki loisti ihanan elämän ja suuremman trevemetallin tunnelman. Sama pätee massiivisen nimikkokappaleessa, jossa majesteettisen laukan ja Blind Guardian henkinen voima, joka saa semmoisen kasari 80-luvun koskettimen soittimien tapaisen Blue Öster Cult vaikutuksen. The Bell of Tolls on toinen hyvä biisi, jossa on hyvinkin mukavaa sekoitusta ateemista, mutta eeppistä metallia. Kertosäkkeistä on tarttuvaa.
Gorilla Gwen tapaan 7 plus minuuttia lähempänä oleva biisi oleva Revelation XIV kuulostaa huumaavalta sekoitukselta Iron Maiden ja Witch Hatselia, eli ja 70-luvun skifi-musiikkia. Vaikka se on vähän tuntuu kömpelöltä se kappale, niin silti kuitenkin erinomaisesti kitaratyöskentely. No sitten ainoastaan The Rider tuntuu hieman omituiselta kosketinsoittimilla, jotka repivät kappaleesta metallista kokonaan 80-luvun goat-rockin kaltaiseksi, sanotaanko vaikka Joe Divinionin tapaiseksi. Ja kuinka se kuulostaakin 80-luvulta, mutta ajoittain koskettimat valtaavat ja kitarat tekevät tästä biisistä semmoisia aika mitättömiä. Kuitenkin tässä levyllä monen vuoden jälkeen, niin Bill Salmisin poisolon jälkeen, mutta Warlords antaa vihdoin metallimaailmalle sen Magnum Opuksen, eli Free Spirit Soaron albumi, joka meidän olisi pitänyt saada jo aikaisemmin, 80-luvulla varmaankin. Ja vaikka sitä on puutteita, siinä on paljon raikkautta ja kohokohdat ovat korkeita, ja mikä on parasta albumissa, niin se kasvaa jokaisen biisin kuuntelun jälkeen myötä. Ja paljastaa sen rikkaan äänimaisemaan piilotetut kertsit, ja näin tämän ollen rajallinen ja hyvin vanhanaikaisen soundin vuoksi. Klassisen metallin fanit rakastavat sitä varmasti paljonkin. Ja varmasti kaikki myös tämmöisen 80-luvun musiikin ystävälle tämä uppoa. Eli Warlord ja Free Spirit Soar, niin minä annan tälle 3 tähteä 5. Ihan kuunneltava levy ainakin tämmöiselle vanhan kannan metallityypeille. Siinäpä se oli ja jatketaan huomenna. Eli Warlord, Free Spirit Soar ja 3 tähteä 5. Se on moro ja hyvää päivänjatkoa.